kilometriä ajokokot tästä Paimikunnan jaalta tonne. Tavaraa, joka sitten kuormattiin kuorma-auton kyytiin. Tässä oli väkeä, mutta meillä oli kumminkin ennen vanhaa semmoinen johtoajatus, kun näitä tehtiin, että se on kyllä ihan vähintä, mitä voi olla, niin yksi kuljetusyyn kaivikon olla. Mutta mieluummin ainakin matkaa on enemmän kuin 50. Sillä aikaa, kun se toinen vie sen kuorman, niin se kuormaa toista. Ja tollakin päästään hommaan. Ja sit tuolta lavan takaa käydä kuvaamassa, mitä joo, toinen se on tehnyt. No, en mä sinne. Että kun mua kiinnostaa sinne. Mä menen kohta itse sinne. Se kun tulee, niin mä en millään valmis. Näettekö tuolla tommosen juovan? Sörin juovan, mistä valuu tommoista punaista nestettä. Niin se on ollut täyttöön. Tuon pinta, jos on täytetty sen päälle, tuo on täyttömailla tuolla yläpuolella ja siellä on jätettä siellä välissä. Joo. Mun mielestä aina kun tulee punaista tai vihreitä jostain viejusta, niin ei se oikein normaali. Niin, mutta siellä on, kato, siellä on täytettä vielä tuolla välissä. Niin, no siinä on varmaan jo. Niiden pitäisi kaivaa tuo kaikki tuolta toi pönttö. Sitä, sitä ei ilmeisesti kaiveta sitten. No ei kai, kun se on niin paljon jos Prisman ulkopuolella tuo jäte, että se saa jää. Liukenee vähitellen meidän juomatokkoja. Niin pienissä mitoissa, ettei me ei ole välittömästi siihen. Siihen menee vaikka. Vetten rantahan sanoi aikoinaan viisaasti, kun tuonnehan pumpataan pohjavettä tuolta pienisjärjestä tuonne harjun päälle. Muoviputkilla, missä on suihkut näin, niin ne suodattuu se vesi sieltä tuon soraharjun läpi tuonne meidän pohjavesialueelle, mistä se pumpataan meidän verkkoon. Juomaverkosto. Joku sanoi, että kuinka se ikävän tuntuneet se ruumiin. Matti sanoi, että ne on huuhtoontunut jo niin monta vuotta, että niistä ei ole paljon mitään. No, jos ei näy velkkaa mitään. Itse paneetusta. Tuossa on tullut vähän mentoria, mutta tuossa on suuri. Kyllä, niin kyllä tulee vielä. Vähän lankaa. Tuo olisi kyllä kyllä syötä, mitä tuo peruspalvelu on. Tuon saven läpi, mikä piti olla suojannut. Suoja jätinnyt tuonne. Miten sä luulet sinne teräsbetonin neliskulmanen pilariin, niin kun se hakataan siitä läpi, niin kyllä se tehtyä. Sitten kun olisi kärkänyt. Joo, siinä on tossa koko save ja sinne on painunut jätettäkin save sieltä. Joo. Tuo ajetaan nyt sitten Riihimäkeen kiireesti ja siellä sulatellaan ja poltetaan ja maksaa tonnia. Tuo kuorma maksaa aina. Joo. Ne jätteet on tehty päällä, mutta ei varmaan vaikuttaa. Joo. Nyt siellä valvoja katsoo, niin kuin huomaatte, niin valvoja katsoo, että se otti kaikki jätteen pois, kun se käyttää sen. Voi vasta, ettei se täältä ole. No ei varmaan ei ole mitään isoja. Niin, mulle sanottiin, että no, ollaan tullut puheenjohtaja sanottuna, että miten se sekataan jopa kuormaa. Kaivintamon paikalla on valvoja. Kuvia ottaa. Tuolla on toinen kerrostuma turvetta vielä tuolla alempana, mutta se on, siinä on ollut, kato, patti tuolla suonpohjassa. Se on jäänyt tuonne. Sitä ei ole kasvoitu kaivaa. Tuolla näkyy, että se on mistä valuu, niin sillä on kaikki. Joo.
Thank you.